oon niin. Oot niin 45. pro-tomatös. Tekit parempi Roni kun mä saan mitenkään. Koska tässä oli vähän torppus, että mä en tiedä mitä tuossa kuuluis vielä tää välissä tehdä. Mä pitää mennä päätössä, että se 12 vai 12. Niva starttaus on paljon parempi. 78-94, mä kuulin 70, mä selvasin. Sun tää nyt pitää saada. Mitä mennä syömään jonkun niiden, jos saa päätä? Et näis niitä. Kyllä mä saan tehdä taas. Voit sä enää takas sen jälkeen? Ilma varmaan. Pitää riisua joulukuusi. Teillä on vielä Joo, joulukuusi. Joo. Ei ollu aikahan. Okei, mä läpäsin misurata. Mitä? Mä vedin misurata. GG. Kona. GG. Etsillä.